It's ya boo, autisti Helari, mutta ennen kuin mä hypätään videoon, niin... Vittu tadaa, saatana. Tänään meidän vitun hienossa videossa me luetaan kommentteja, joten mennään lukemaan niitä vitun kommentteja. Nyt me luetaan niitä ihania sossuvideon kommentteja. Ja eniten saadun kommentti oli se, että miten sä oot amiksessa, jos sä oot 15? Mä haluan, että sä mietit tätä, okei? Mietit tätä hartaasti ja syvää. Voisko olla, että mä olen syntynyt 2001... mutta mä en ole vielä täyttänyt 16. Voisko olla, että se menee syntymävuoden mukaan? 101, niin kuin, mitä vittua, oikeesti, niin kuin... Ihan oikeesti, Suomen tulevaisuus, Jesus fucking Christ. Jusolla on pieni muna. Yksi liike yhtä kuin 1 cm pidempi muna Jusolle. Tässä on 497 liikeä. Se on aika vitun iso penis. Mä en tee sillä yhtään vitun mitään. Sossutärit oitas hirttää, saatana. Huomaa, että evoluutio on mennyt väärän suuntaan. Pai kameeli. Sitten oli kanssa ihmisiä, jotka kertoi, että kokaiinia ei vedetä suoneen. Niin kun, en vittu tiennyt. Kiitos. Jusun äänenmurros. Vittu poista kanavas, kun äänenmurros on tullut. I fucked your dad, you know. What'd you say? I fucked your... Vois läpällä. Täällä on tietysti näitä, jotka on silleen, että tää kuulostaa tyhmältä ja että ei ihmisiä huostaanoteta ilman syytä. Mä ymmärrän, mun tarina kuulostaa aivan vitun tyhmältä. Tosiaan, valitettavasti mulla ei ole minkäännäköisiä dokumentteja tästä tapahtumasta, mutta mä veikkaan, että esim. Mun faijalla saattais olla, mä en tiedä. Mutta mä voin oikeesti takaa, että tää tapahtuu. Ja suurin osa ihmisistä, jotka on otettu huostaan täällä kommenteissa tai jotka on tämmöisessä terapiassa, ymmärtää mun tilanteen ja uskoo tän tarinan. Koska se oikeesti kuulostaa aivan saatanan tyhmältä. Mä ymmärrän tän. Tää kuulostaa, niinku mustakin tää kuulostaa aivan saatanan absurdilta. Mutta se vaan yksinkertaisesti on totta. Vittu rip mun fidget. Mutta kuitenkin, tässä on kuvia musta siellä huoneessa, mihin mut otettiin huostaan. Eipä mulla kauheasti sitä enempää oo. Miten vitussa sä et oo saanut korvauksia näistä on kanssa ja vien ne vittu oikeuteen ja ties vaikka mitä, mut en mä oikeesti jaksa. Mä en oo semmosia ihmisiä, jotka kauheen herkästi traumatisoituu mistään tämmöisestä. Vituttaa, mutta eipä sillä mitään voi. Ja sit jotkut on silleen, että miksi menit ja... Miten vanhemmat antoi sut sinne ja ties vaikka miten semmoista, mutta niinku, jos sossut tulee, niin ne tulee. Vittu, sitten tulee vaikka poliisivoime hakemaan sut. Et ei siinä ole mitään ne. Vittu, raahaa sut onnella. Kokainia suoneen, hahaa, kokainia vedetä suoneen vaan nenään. En sanoisi vanhempia hyviksi, kun tyrkyttää 6 kuukaudeksi lapsen huostaan tyhmistä syistä. Mun vanhemmat ei tyrkyttänyt, mut haettiin. Kuunteliks ees tätä vitun tarinaa?